Kaikkosota ja Kaipila ulkoa hongisto, Kaipila hongisto, hongisto Kaipila. Rinnan vaan ei enää hongisto ottaa ykköspaikan, Kaipila on kakkospaikalla. Ja olisiko Ahonen sitten, joka ottanut kolmospaikan, kyllä näyttäisi, vaan eipä ole, vaan se on Kuusela. Kuusela on siellä näyttämässä vähän taivaan merkkejä muille, mitos paikallaan Salonen. Salonen, Meriläinen pitää leveetä latua nelospaikalla, Koppi Ahonen. Ahonen, eli Kuusela Ahonen, ja nyt on Kuuselakin kuvassa paikassa. Kuusela ei pysy kärkikaksikon vaudassa. Kaipila on erkaantumassa kerran Hongiston, ja nyt Jorma ajautuu leveäksi, tarjoaa kuin ilman, ole hyvä, periaatteella Ahoselle paikka. Ja saman tien Kuusela menettämässä seuraa sijoitusta, ja jälleen nyt tulee Ahossa. Nyt ollaan ihan viimeisenä, kun jälleen mennään alakaarteelle. Uotila on noussut viitospaikalle ja näin jatkossa kiinni. Meriläinen on aivan Uotilan iholla. Hongisto pitää ykköspaikkaa hallussaan ja kakkospaikalla Kaipila. Hongisto Kaipila ja nyt Kaipila varmistelee B-finaalin. Siinä olisi ollut riskillä tarjottavana A-finaali, vaan ei lähdetty kokeilemaan. Kaipila meni siis B-finaaliin, C-finaaliin Ahonen. Sijoituserä kakkoseen menee Salonen ja sijoituserä ykköseen Uotila.